Joo, eli käs nyt olisi tämmönen silkvörmi. Katsotaas kuinka käy. Tämä on myös arcade-konversio. Tekkemon peli. Elikkä kaksin peliä voi pelata samalla ruudulla. Toinen on helikopteri ja toinen jeppi. Siitä voi myös nappiksella pelata. Nyt meni demo päälle. Ei mennytkään demoon. Aukokin. Jees. Keräiskintä meininkiä. Tästä saa suojan. Kestää yhden osuman. Taas uusi suoja. Siitä taas suojaa. Tuo vähän huonoa paikkaa. Tankkeja taivaalta. No. Vähän suojaa. Sitten jos ottaa toisen suojan, niin sitten on sitten pommi, mikä listii kaikki ruudulla. Jos siitä saisi parempaa asetta. Mutta sitten on osumatta näihin. Ja tää on siitä hyvä, että tässä voi pitää tulitusnappia pohjassa, ettei tarvi koko ajan naputtaa. Tämmöset vähän hoppuvihua. Noin. Tässä on tiukat räjähdykset. Sitten vähän uutta kenttää. Kivat noi taustalla lentävät helikopterit. Oho. Tässä tosiaan pitää odottaa, että toi kokoontuu vai. Ei voi niitä osia ampua erikseen. Sieltä vähän kunnon rapid fireia. Taas loppuvastus. Tankki. Sitten mahtavaa punaista. Siinä on se pommi. Se on lisää pommia. Aha. Aha. Thank you.
Siinä oli pikkasen kiperä paikka. Tää on vaikeustasoltaan pikkasen reilumpi kuin Strideri tai Ghouls and Ghosts. Pikkasen isompaa tuota ohjusta tosta kanssa, mitä ei pysty ampuu. Nyt tulee vähän tiukempaa tilannetta. Oi oi. Sitä ei ole on. Just. Kunnosarja tuli. Joo, nyt kyllä. Lähellä tämän peli. Loppu. Niin. Äkillinen vaikeustason kasvus. Jos hän tuo tankki. Oho. Melkein osuin siihen. Oi oi. Oi oi oi. Nyt kyllä. Pikkasen. Pikkasen menee taiteilijaksi. Vieläkin tulee ohjusta niin paljon, että ei mitään tolkkua. Nyt loppuu kyllä tila. Ja peli. Tässä voi jopa käyttää näppistä kirjoittelua. Ja se mahtuu sinne passelisti. Kredittejäkin riittäisi, mutta lopetan kuitenkin tähän. Jees. Huikeeta räiskintää. Loppu.